Mitä? Eijassa oli loppu lähikaupasta. Mitä te olisitte halunnut, että mä teen? Se ei vaan kuulosta samalta. Sä et saa olla vihörppyä. Joten meillä on tänään hyvin vanha tarina. Ja mä en yleensä uppaa tarina videoita, mutta se alkuperäinen video tästä on hyvin vanha, hyvin myötä häpeä aiheuttava. Oh, te kaikki luitte varmaan tämän videon nimen. Meillä on tänään täällä tarina. Ja se on kuitenkin yksi asioista, jotka sai mun kanavan silloin joskus kasvamaan, niin mä haluan kertoa sen teille uudestaan. Kaikille tuhansille teille, jotka ei ole kuullut tarinaa nimeltä Pornoa koulussa, paitsi että meidän pitää sensuroida kaikki tuhmat sanat tällä kertaa, koska YouTube ei ole sama kuin mitä se oli silloin aikanaan, kun mä tein sen kauniin videon. Mä kerron teille tarinan mun elämäni suurimmasta bra momentista Bruh. Kuinka lähelle mä pääsen sitä ääniklippiä? Bruh. Oi niitä aikoja, kun se pystyi tuppaamaan ihan mitä vaan, mikä ei ollut suoraan veffa YouTubeen, ja sä sait mainokset siihen, eikä ketään kiinnostanut. Oi niitä päiviä. Joten olepa kerran pieni Jusu. Tää oli about vitas luokalla, ja meillä oli semmonen kaunis, kaunis, aika ruma, keski-ikäinen naisopettaja. Semmonen vähän omituinen opettaja, sanotaanko näin. Se tykkäsi tosi paljon halailla lapsia, niin tosi tosi paljon halailla lapsia. Se aina puristi poikaoppilaita sen teihin useamman minuutin ajan ja se oli tosi akvardia ja se oli vähän, se oli vähän semmonen, vähän semmonen. Se muuten kerran kutsui, mutta se lupas maksaa mulle 50 euroa, että mä tuun sen taloon. Syy oli, mun pitää näyttää, miten televisio toimii. Mutta en koskaan mennyt, valitettavasti. Siitä olisi saanut kanssa tosi mielenkiintoisen storytime. Anyways, uh, uh. eräs päivä, eräs hyvi, hyvin kaunis päivä. Mä en kai ollut silloin paikalla, koska mä olin Englannin niin kuin toisessa luokassa, enkä siinä luokassa. Mutta kun saavumme luokkaan, saamme kuulla jo luokassa olevilta oppilailta, että kyseinen naisopettaja, joka ei ollut ihan hirveän hyvä kanssa, oli nähnyt uh, nettisivulla semmosen Olet voittanut ilmaisen iPadin mainoksen. Jonnet ei varmaan muista näitä, mutta näitä oli aika monella nettisivulla silloin. Se oli nähnyt sen. Se oli sanonut, että wow, mitä? Mä voitin iPadin. Sitten kaikki oppilaat oli silleen, no, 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 se on virus, älä klikkaa sitä. Ja sitten se oli vaan mennyt. Näin. Laadaan, no, mitä sitten sieltä ikinä lataakaan. Mitä jos mä oikeasti voitin iPadin? Pakko mun tätä klikkaa. Joten kyseinen naisopettaja klikkaa sitä. Tapahtuu jotain epämääräistä. Ja myöhemmin me tullaan luokkaan ja... Tämä oli kai matematiikan tunti. Välillä meillä oli sille tunnilla, että joku aina pääsi sinne luokan eteen tietokoneelle tekemään matematiikan tehtäviä, jonne en muista, mikä se oli joku opitti vai mikä se oli, mihin kaikki sai tunnukset kolmasluokalla, niin sitten sä pääsit sinne niin nettiin tekemään niitä matematiikan tehtäviä. Kaikki, jotka muistaa sen pingviinipeli, missä sä seikkailee siellä labyrintissä, niillä matikapulmilla on elänyt sitä hyvää elämää. Vai oliko se edes pingviini? En muista, mutta kuitenkin labyrintti ja sitten siellä oli joku kolo, mihin piti saada naru ja näin edespäin. Se oli siisti, se oli siisti. Tänään oli minun vuoroni päästä luokan eteen pelaamaan matikkapelejä sen sijaan, että tekisin niitä koneelta. Ja teidän pitää ymmärtää, että mun takana on oppilaita. Mä olen siinä edessä sillä opettajan läppärillä. Se mun läppärin kuva oli heijastettu sinne niinkun isolle ruudulle. Että opettaja näkee, että mä oikeasti teen siellä tehtäviä. Ja samalla Koko luokka näkee kaiken, mitä mä teen sillä tietokoneella. Koko luokka. No, se päivä menee aika normaalisti. Mä pääsen kotiin ja illalla tyyliin, o, siis epäironisesti kahdeksan aikaan illalla. Mä olin niin kuin menossa nukkumaan siihen aikaan. Mä muistan, että mun nukkumaan aika oli kahdeksan, niin kaikilla mun kavereilla se oli yhdeksän ja mä harmitti se tosi paljon silloin, kun kaverit saivat tunnin pidempään ulkona DM-vanhemmat. Mutta. Kello oli tyyli 8-9 illalla, mä olin kotona, mä olin menossa nukkumaan. Ja mun opettaja soittaa mulle. Ja siis tää opettaja teki tätä silloin, oli meidän kaikkien yksityiset puhelinnumerot, ja se soitti meille oppilaille. Mä tiedän, se on ihan absurdia, oikeesti. Mutta se, se soitteli meille oppilaille. Nyt kun mä ajattelen, tää opettaja Tää on paljon oudompaa kuin tätä kertoa nyt, koska sitä ei silleen niin lapsena ajatellut, että se olisi mitenkään outoa, mutta Bro. oli outo opettaja. Kuitenkin se soittaa mulle ja kertoo, että mä olen hakenut hänen konellaan yksi kuvia Googlesta. Kirjoittanut sinne vaan sen, sinne Googleen. Ja tietysti, kuten monet voi arvata, tämä on jotain, mitä mä en aivan välttämättä ole tehnyt useamman oppilaan edessä, luokan edessä, siitä niin valkokankaalle vaan laittanut teksikuvia. Oikeesti, mä lupaan tähän päivän asti, mitä vittoa? mä olin silloin 11, hyvin kiltti pieni poika. Mä en tehnyt mitään semmoista ikinä. Tietysti mä kiellän kyseisen asian ja mä en itse asiassa saanut siitä mitään rangaistusta. Se opettaja ei koskaan antanut mulle siitä mitään rangaistusta jostain syystä. Mutta mä kyllä väitin vittu vastaan ja ne ei millään uskonut, mutta eihän siinä on mitään järkeä kyllä nyt 11-vuotiaskin tajua, ettei niitä näytetä siinä niin vaan edes. Miten vittua? Mutta kuulemma, hakuhistoriasta oli löytänyt semmonen sillä aikaa, kun mä olin siinä koneella. Mutta nyt tulee se mielenkiintoinen osuus. Nimittäin se virus, jonka se ovetta oli ladannut siitä iPadin mainoksesta sinne koneelle. Öö, päivää myöhemmin lukitsi sen koneen. Ja ne, jotka muistaa, mikä on poliisivirus, niin siinä oli semmonen, eli se sanoo, että tällä tietokoneella, tämän tietokoneen on lukinut poliisiin maksa X summa, että saat tämän tietokoneen auki. Ja no, tietysti sitä ei tarvi maksaa, se menetät vaan kaikki sun tiedostot, mutta niin, sinne soitettiin. Se niinku aluksi epäili meitä, se opettaja. Että me oltiin ladattu lapsipanoa siltä koneelta. Sitten se soitti sinne ton tietokone vastaavan ja se asensi Windowsi uudestaan ja selitti, että se on aika yleinen virus. Mutta hupi ei vielä loppunut tähän, nimittäin se kyseinen opettaja kun se oli ladannut sen viruksen sille sen koneelle. Sen tietokone on yhdistettynä joka ikiseen muuhun tietokoneeseen siinä koulussa. Ja arvatkaa, mitä joka ikinen niistä koneista sai. Sen täsmälleen saman mun poliisiviruksen, joka lukitsee sen koneen. Mä en tiedä, joutuuko se ikinä vastuuseen siitä. Se on tää aika, aika tyhmä asia, mitä klikata. Hyvin tyhmä asia, mitä klikata. Älkää klikkako random linkkejä lapset ikinä. Jos te ette, vaikka se tulisi kaverilta. Jos te ette 100 pros tunnista sitä linkkiä tai siellä on jossain välissä hassupiste tai joku on jollain hassulla kirjaimella, älkää klikaako sitä, please. Varovasti niiden linkkien kanssa. Sieltä voi tulla aika, aika lailla mitä vaan. Oikeesti. Prs, prs. Mutta tämä on mun mielestä kaunis, opettavainen, opetustarkoituksiin tehty tarina. Kertoo lapsille internetin vaaroista ja ei ole aikuissisältöä. Tämä video ei ole aikuissisältöä, YouTuben botti. YouTuben botti. Tämä video on opetustarkoituksiin. Ehkä se tajus. Ehkä se tajus. Jos se ei tajunnut. No okei, mutta menee kyllä mainokset. Tapauksessa, vaikka se olisi kuinka opetustarkoituksiin.